Moikka! Mä oon Iida, ensimmäisen vuoden suomen kielen ja suomalais-ukrainalaisen kielen tutkimuksen opiskelija. Seuraavan puoli vuotta mä tuun myös olemaan Turun yliopiston tositarinoita somettaja, mikä tarkoittaa sitä, että noin kerran viikossa mä pistän teille videota siitä, millaista mun opiskelijaelämäni Turussa on. Alun perin mä löysin tositarinoita somettajat viime vuonna, kun mä olin abi, ja tykästyin ensimmäiseen kauteen hirveästi. Kukaan siellä ei opiskellut just sitä alaa, mitä mä tulin opiskelemaan, mutta mä koen, että se antoi mulle tosi selkeän kuvan siitä, millaista opiskelijaelämä Turussa on ja millainen Turun yliopisto on yliopistona. Mä toivon, että mä pystyn antamaan teille samaa, että vaikka ihan jokaisesta teistä ei tulisikaan uutta fennougristia, niin saisitte silti jotain käsitystä siitä, että millainen Turun yliopisto on ja miksi ehkä just tänne hakemista kannattaisi harkita. Nähdään!